Moi! Matka muusikkona itselle on ollut tähän asti tosi pitkä. Hyvin erilainen ja oikeastaan välillä edelleenkin pohdin, että voisinko sanoa itseäni muusikoksi vai en ja mikä on muusikon määritelmä. En mä osaa sanoa. Osaako joku sanoa, että mikä on muusikko? Pitääkö muusikon mennä kouluun, koulun penkiltä valmistua ja saada paperille lukemaan, että on muusikko? Vai oletko muusikko, kun tienaat elantosi soittamalla? Vai ootko muusikko, kun teet muita päivätöitä ja käyt viikonloppuisin keikoilla? Vai oletko muusikko vasta, kun teet omaa musiikkia ja elät sillä? Vai ootko muusikko vasta, kun pääset vaikka kaupungin orkesterin soittamaan viulua? Eli kuka on, mikä on muusikko? Välillä tulee pysähdyttyä miettimään sitä, että onko itselleni oikeutettua sanoa olevani muusikko. En tiedä. Tänään on semmoinen päivä ollut, että mä oon välillä pysähtynyt miettimään sitä itse asiassa töiden tiimellyksessä. Ja koska kerran olin hoitaja ammatilta, niin en ole siis opiskellut muusikoksi. Mutta mä koen, että muusikko sanana on osa mun identiteettiä sillä lailla, että niin kun se on ollut se haave, että minä keikkailen ja teen musiikkia, ennen kaikkea omaa musiikkia. Ja sitä on saanut toteuttaa ja tehdä. Olen päässyt soittamaan omalla bändillä omaa musiikkia erilaisiin paikkoihin ja levyttämään, saanut sitä jopa radiosoittoon, tehty musavideoita. Eli sitä kautta koen olevani muusikko. Olen myös tehnyt aika paljon cover-keikkoja, bilebändikeikkaa. Ja, eli sitä kautta koen, että olen ainakin tehnyt muusikon hommia. Mutta olenko muusikko? Miten se meillä määritellään? Mä en osaa teoriaa kovin hyvin. Eli mulla on muusikon kieli kateissa. Mutta mä pystyn puhumaan kyllä musiikkiaiheisista asioista vaikka kuinka paljon. Ja tunnen alan termistöä vaikka kuinka paljon. Eli onko teillä jotain ideoita, koska voi kutsua itseään muusikoksi? Mulla ei ole niin kuin, silleen oikeasti itsellä semmoista niin kuin, viisasten kiveä, mutta tähän törmäsin tänään aiheeseen, että koska voi sanoa itseään muusikoksi. Tätä voisin miettiä sitten loppuviikon. Tänään on perjantai, ja mulla olisi lauantai sunnuntai aikaa miettiä ja synkistellä. No ei kai. Mä itse asiassa sitä olen joskus miettinyt paljon enemmänkin ja totesin, että ihan sama. Mitä mieltä muut on, minä aion kutsua itseäni muusikoksi. Koen itseni muusikoksi. En tosi vielä tee elantooni sillä. Se, että teenkö joskus, niin en tiedä. Ehkä en. En ole välttämättä aidosti edes tiedä, että niin kun, jos mä pääsisin tekemään musiikkia elääkseni, että uskaltaisinko mä hypätä sinne. No näihin kuviin ja tunnelmiin. Nähdään.